Sakari! Muinaissuomalaiset usko, että maailmassa oli 3 tasoa. Ylisessä asui jumalat, keskisessä asui ihmiset ja alisessa vainajat. Ihmiset uskoo, että shamaani pystyi liikkumaan näiden tasojen välillä. Reko. Ilvesmetsässä on shamaani. Niin, Iivari. Se on puliukko. Sakari. Todellisuuksia voi oikeastaan olla monta. Mitä tarkoitat? Mä luin Tieteen Kuvalehdestä. Hyvä, Sakari. Semmoisia teorioita tosiaan on olemassa. Kvanttifysiikkaa. Tieteen Kuvalehti. Joo, se on ihan eri kuvalehti, jonka sä pölit vaijas kaapista. Sakari, hei! Täällähän sä oot. Me myöhästytään sieltä Ruuttusen palaverista. Äiti, älä hikeä nyt, mä unohdin. Hei äiti! Hei! Äiti! Rakka, mä oon kieltänyt sua tulemasta mopolla. Me yritetään säästää luontoa, ei saastuttaa. No, toihan on vihreätä energiaa. No ihan sama, lähdetään hommiin. Mitä helvettiä? Ja mopostako ei oo hyötyä? Kovasti mä ihmettelen, mitä kaikkea Sakari tietää. Tänäänkin hän viittasi kvanttifysiikan teorioihin. No, Sakarilla on ollut nyt niitä pitkiä sairaalajaksoja ja siellä hän yleensä lukee. Ne kvanttijutut menee multa ihan yli hilseen. Yli kalju. Sakari! Niin Sakari tosiaan tästä huumorista me ollaan keskusteltu. Joillekin hiusten lähtö voi olla vakava paikka.
Sakarin tiedonmäärä ei kuitenkaan näy arvosanoissa ollenkaan. Matikka on laskenut. Matikkaa nyt se lasketaan. Enkku on laskenut. Ympäristöopin kokeesta tuli 6. Sakarilla oli juuri jaloissa isot leikkaukset ja siihen päälle vielä sitten kuntoutusjaksot. Paljon kipulääkkeitä ja väsymystä. Mä luulen, että Sakari on vaan tipahtanut kelkasta näissä koulujutuissa. Miltäs tukiopetus kuulostaisi? Matikka ja Enkku. Sakarin jaksaminen on kyllä nyt aika lailla rajoilla. Miten paljon se tukiopetus pidentäisi koulupäiviä? Mä tuun teille. Siis niinku tukiopetusta antamaan. Eikä tarvii pelätä, että opettaja tulee nuskimaan paikat. Mä voin opiskella Sakarin kanssa vaikka sinne pihalla. Ihan pihalla saat joka paikassa. Koulua kotona. Ei kiitos. Sakari, kai sä tajuat, että elämä on sun renki. Jos sä haluat saada luokan kiinni, niin sun täytyy tehdä töitä. Mitä sä sanoit? Elämä on renki. Anteeksi. En tajunnut, että olet vielä töissä. Me ollaan just lopettelemassa. No sitten kun vapaudut, niin olisi vähän asiaa. Joo. Elämä on renki. Nämä ympäristöaktivistit, ne on taas liikkeellä. Tyhjäävät auton renkaita ja kyläläiset käy todella kuumana. Tullut monta kiukkusta viestiä. Mut mitä tää meille kuuluu? Eikö tää ole poliisiasia? Tauno, meillähän on tänään se palaveri. Aivan totta, Sirpa. Se vanhempainyhdistysasia. Tulen pian. Ihan rauhassa. Ei ole mitään tarvetta tulla pikaisesti. Totta kai poliisi on tietoinen tästä, mutta ajattelin vaan, että jos kuulet jotain, saattavat olla meidän oppilaita. Mikä täällä haisee? Jake, soita ovikelloa. Et sä voi noin vaan marssia tänne enää. Elatusmaksuja. Vihdoinkin. No vihdoinkin on keikkaa. Onks likka himassa? Ei ole. No kerro terveisiä. Mä koitan käydä taas. Kiva. Hei, isketäänkö vielä? Joo. Mä jään tällä kertaa vahtiin. Aikamoinen lottovoitto, että sulla on tuollainen opettaja. Niin. Ehkä semmoinen 17 € lottovoitto. Sakari. Pitääkö sun aina vitsailla? Ymmärräthän sä, että kaikki ei välttämättä ymmärrä. No, jätkö sä nyt treenaamaan? Mä käyn vielä kaupassa. Joo. Nyt lähtee maraton. Mitä? Helvetti! Teini perkele! Hei, sinä! Pysähdy! Mira, kato. Vammaiset. Tuppela. Oot varmaan hyvä. Hyvä Sakari. Niinhän se Ruuttunenkin aina vaan sanoo. Vai, pelataanko tää vammaisten peli? Vammaisten koripalloa. No Reko, sulle sopisi joku aivovammaisten peli. Kyllä sulle tulee aivovamman näyttö. Hei! Mitä te teette? Sattuuko sua? Ei. Ei saakeli, toi jätkä etsii mua.
Terve! Ei. Kuule, ootko nähnyt täällä semmoista mopopoikaa? Joo. Se pyöri tossa hetki ja lähti tuonne päin. Tonne? Joo. Kiitos. Hei, kuule. Onpa mukavaa nähdä oikeesti välillä semmosia kunnon nuoria miehiäkin. Niin. Kiitti. Morjesta. Heippa. Mä liitun pelaan. Tää on ihan sairaan tylsää yksin. Biljardi on ihan sairaan tylsää. Voiko te pelais 100 ihmistä? Tässä Tuppukylässä ei oo mitään tekemistä. No älä nyt viitti. Olihan meillä se disko. Ai niin, se disko. Ja se Juuso. Älä muistuta. Miisa. Tunge se keppi nyt. Mulla on meille oikeeta tekemistä. Ai pingistä vai? No ei. Kun bileet. Mutsi lähtee duunimatkalle, joten meillä on kämppä tyhjänä. Mut eikö siellä oo se sun ääliö sisko? Ja sen viherpiperokaveri? Niille tulee häätö. Ne voi mennä leikkiin vaikka sen rökän kaa. Tai suojelmaan valkoselkäkurppaa. Mä en tajuu, miksi ne edes hengaa sen rökän kaa? Meillä on bileet. Huomenna samaan aikaan sit. En mä. Tää? Tää oli kertaluontoinen keikka. Suomen luonto on niin tsubok. Tsubok. Kaunis. Se on tigrinia. Se on mun kotikieli. Okei. Okay. Karkki. Tänään jos tosiaan himaa. Mitä hemmettiä, Miisa? Meillä on bileet. Nyt vaikka tolle yöksi syömään käpyy. Ja mutsille ei sit sanaakaan. Tossa on Iivarin maja. Me ollaan yleensä vältelty sitä. Kyllä sunkin tohon joku moottori pitäis hommata. Meillä on bileet. Siis hemmetin Miisa ja se härökaverit oikeesti. Me voitais kehittää niille jotain kivaa. Avatkaa. Tunnussana. Rongeteus. Se oli viime viikolla. No perkele! Se oli huhtikuussa. No saatana sitten! Nyt sä vaan kiroilet. Meillä on ollut vaan muinaisjumalia. No en minä muista. Joku hittavainen. Päästäkää nyt sisään! Jos me nyt päästetään, niin meidän koko systeemi murenee. No, sitten ette näe mun yllätystä. Mikä yllätys? Rökän perse. Tadaa! Sakari Maasalo. Ja tässä on puolestaan hänen arvokkuutensa, Karkki ja Johanna. Rökä, et sä tänne ulkopuolisia voi tuoda. Tää on meidän operatiivinen hermokeskus. Sakari on hyvä äijä. Se auttaa mut pääsee pakoon. Kerroit se, mikä meidän jengi on ja mitä me tehdään? Joo, vähän. Sillä oli hyviä ideoita. Ideoita? Joo, sellainen banaanijuttu. Mulla on tässä autossa jotain häikkää. Pakko lähteä fillarilla. Sakari, sä oot Nero. Mäkin on Nero. Mä löysin Sakari. Ja mä oon Nero, koska mä tiedän, mitä me tehdään seuraavaksi. All you need is love. All you need is love. Love. Moi Flada.
Love is all you need. Kiitos. Niin, eiköhän mennä ulos syömään. Mut eihän meillä ole rahaa. Höpö. Selitykset pois ja silitykset pois ja mennään. Siis mitä sä oot tehnyt? Mitä saisi olla? Kiinalaista, intialaista, japanilaista. Ei ole hetkeä muuten syöty susia. Häh? Sun päätös. Mitä sä teet? Beatlesi, Zeppelini, ne on ihan sairaan hyviä. No hyi helvetti. Ne on jotain faijan vanhoja levyjä. Vanhat jutut on just parhaita. Stones, Floyd, Hendrix. Hyi. Muumioiden kamaa. Tää on sika hyvä. Kuuntele. On ystävyys yhtenään korvaamaton ja elämä arkea arvaamaton. Alla syksyisen sillan kesken lämpimän illan sinä luotasi mut työnsit pois. Hei, mä sanoin ei. Hei Niko, tytöt pyytää sua tanssiin. Sellaista se on. Tivasin hei. Helvetin kakarat! Niko! Onko sulla, Sakari, paljonkin ideoita? Vois mulla teille olla. Teille? Sano vaan, että meille. Sä oot nyt osa meitä. Todellakin. Mä asun tässä. Onks teillä muuta joku nimi? Maansuojelijat. Se oli mun idea. No ei se ole virallinen. Maa heimo olisi paljon parempi. Tuo maasana. Se on hyvä. Siitä voisi ehkä kehittää jotain. Nähdäänkö muuten huomenna majalla? Vai onko sulla jotain menoa? Mä varsinkin on niin hirvittävää meniä. Ei kalenterikaan pysy perässä. Chicken tikka masala. Se on vissiin hyvä täällä. Hei, voisit sä nyt sanoa, että mistä sä oot saanut rahat tähän? Eihän me kehtaa muuten tilata mitään. Pitäisköhän meidän ottaa ihan viiniä pitkästä aikaa? Voitais vaikka jakaa pullo. Musta tuntuu, että mä taidan jättää ton viinin tänään väliin. Okei. Miten olisi vaikka joku siideri? Vada. Mullakin on salaisuus. Tuliko ikävä? Tuli. Yllättävä motivaatiotekijä. Näytös tänne. Laskujärjestys olisi näissä tosi tärkeä, Sakari. Ne pitäisi merkitä vaiheittain. Mitäs nää on? Sakari, oot sä rakastunut? Häh? No kun sun mieli haahuilee ihan jossain muualla. Ei, koitas nyt keskittyä, Sakari. Sun opettaja on tullut tänne ihan sua varten. No niin, tässä olisi itse tehtyä marjamehua. Maistuuko? Ei, mulla olisi vähän menoa. Kavereita. Kerrankin. Kavereita? No ehkä olisi sitten hyvä, että meet kuitenkin. Me keretään kyllä opiskella sitten, kun oot taas paikalla.
No, jes. Anteeksi tuo Sakarin käytös. Mutta mä arvostan kyllä todella, että sä tulit tänne paikalle. Hyvä vaan, että lähti. Enemmän mua on Sakarin kaveritilanne huolettanut kuin joku laskujärjestys. Sama. Ettei vaan jäisi yksin. Lapset osaa olla joskus tosi raadollisia. Tässä sun mehusta tulee ihan oma lapsuus mieleen. Joo. Mun äitillä on marjapensaita. Mä saan siltä aina marjoja ja hilloja ja viiniä. Rökä, miksi et sä osta sellaista sähkömopoa? Sähkömopoa? Neiti viherpiperä on hyvä ja antaa rahat, niin saatan ostaa. No oliskin rahaa. Ees kesätöitä. No älä. Kesäduuni ei saa niinku nykyään mistään. Sakari, me luultiin jo, että et sä pääse. Niin mäkin aluksi luulin. Kattokaa, mitä Sakari toi mukana. En mä tiedä, onko ne hyviä ollenkaan. Videoita vaan. Sakari, ne on ihan hiivatin hyviä. Maahiset? Maahiset. Joo. No, on se parempi kuin joku maansuojelijat. Ja sitä paitsi Rökä. Sä oot ihan maahinen. Mä ajattelin, että maahiset toimii ihmisiltä salassa. Ja ihmiset välttelee niitä. Sama siinä on kuitenkin tuo maasana. Eli me suojellaan sitä. Sakari isä on sellainen, miten se nyt sanois? Sellainen omalaatuinen ajattelija. Samaa piirrettä on Sakarissakin. Sehän tässä vähän pelottaakin. Sakarin isä haahuili ihan omassa todellisuudessaan ja mä sain aina antaa sille latua ihan kaikessa. Mitä sä sanoit? Joudut antaa latua? Mites? Pidättekö te yhteyttä? Eipä juuri. Sakarilla on noita ongelmia ihan riittävästi. Joo, meilläkin liitto karjuutui. Tytöt asuu nyt Janeten luona. Eihän tuolla naisella edes valoja autossa. Loistavaa, Sakari. Näitä kylttejä pitää saada jokaiselle kylän asemalle. Karkki on Karhinkujalla. Te lähdetään sinne suuntaan. Mistä sä tiedät? Mut sielitti se mulle puhelimella. Me sanottiin silleen, että meillä on Karkille kiva pikku yllätys. Ajoneuvon määrääminen ajokieltoon. Renkaanne eivät ole lain statuuttien mukaiset. Ajoneuvonne on asetettu ajokieltoon, joka on voimassa toistaiseksi määrittämättömään ajankohtaan asti. Terveisin renkaiden valvontayksikkö. Sä et osaa edes meidän autoa kunnolla hoitaa. Helvetti! Ikinä kuullutkaan tämmöisestä. 2 tonnin rengassarja vielä. Näittekö te sen naisen? Ihan kuin joku hapankaali. Ajannutaan.
auttaa mekin! Sen avulla voi matkustaa. Sakari, älä pelkää. Mistä sä tiedät, kuka mä oon? Mä tiedän asioita. Paljon. Me ollaan pohjimmiltaan kaikki osalliset samasta tietoisuudesta. Olemme enemmän kuin vartalomme. Tietoisuutesi voi liitää kuin kotka. Kuka sä oot? Joku, jolta saat tehtävä. Hei, onko kukaan nähnyt Sakaria? Mä joudun jättää sen yksin. Mis märkä teepaita? Haista homessenkin uitettu näätä. Hei, Sakari vastas. Se sanoi, että sillä on kaikki hyvin ja että se keksi idean meidän seuraavaan iskuun. Joo, mäkin mietin, että Miisan Filifootti-jengi saa niin turpaansa. Filifootti? No Filifootti-idiootti, pari kirjainta tänne sinne, ihan sama. Hei, mun on pakko lähteä kotiin. Mulla on ihan sikakylmä. Joo, sama. Mut jokainen tulee tänne huomenna ja miettii supersuunnitelmia. Ei kellään ois lainata vähän rahaa bensaa. Ei varmana. No sä oot kyllä kylmä ja pensee. Eikö se riitä, että sä koulussa mäkastat? Älä nyt, Sakari. Soittoahan täällä just on kaivattukin. Ja vielä itse tehty laulu. No niin just. Siltä kuulostaakin. No, tekstit siitä vielä puuttuu. Mitenkä? Sovitaanko uusi aika? Milloin opettajalle sopii? Piakkoin olisi kyllä hyvä. Meni tänään tukiopetus vähän viihteen puolelle. Tuntuuko nämä leikkausarvet vielä kireiltä? Ei. Keides kanssa sä tänään olit? Tyyppien. Mitäs te teitte? Juttuja. Millainen tuo Ruuttunen on siellä koulussa? Opettaa. Mutta niinku ihmisenä. Onko se mukava? Välillä aika pelle. Mut ymmärtää silti mun vitsit. Selvä.
Hyvää yötä. Oot rakas. Te oot. Mä oon miettinyt sellaista kostoa, että hankitaan lehmänlantaa. Yök. Tai vielä parempi, lietelantaa. Rökä, nyt toi menee jo vähän överiksi. Tai kustaa vesi-ilmapalloihin. Sakari, nyt meillä alkaa tulla ideoita. Rökällä on vaan jotkut eritteet mielessä. No, Sakari, miten me kostetaan? Annetaan Miisan porukan vaan olla. Onko sä menettänyt järkes? Mölli kasteli mut ihan läpimäräksi. Ei me kostolla pelasteta luontoa 4 senttiäkään. Niin, mutta me pelastetaan meidän kunnia. Hei. Nyt olisi vähän tärkeämpi tehtävä. Ja nyt on iso juttu. Eli? Okei, käydään suunnitelma vielä läpi. Mä otan kuvia rikoksesta. Mä ja Rökä puhkastaa vihollisen renkaat. Ja mä soitan lopuksi poliisit paikalle. Hei! Hei! Mikä ihme sulle tuli? Mä olin just ampumas. No, yksi pikku juttu kuule tuli. Mä tiedän tän tekijän. No, se on mun iskä. Eikä me voi tähän poliisiikaan sotkea. Ei mun iskällä ole varaa mihinkään sakkoihin. Enkä mä varsinkaan halua sitä vankilaan. No, mut pakkohan meidän jotain tehdä, kun se järvi on kohta mennyttä. Ehkä voitais kysyä neuvoa. Onko se nyt ihan varma tästä? Me ollaan yleensä vältelty juoppoa Iivaria. Ei se oo juoppo. Nimeni ei myöskään ole Iivari. Iivarin nimi on sellaista kyläläisten keksintöä. Mutta mikäs tuo teidät maahiset tänne? Mistä sä tiedät meidän nimen? Mä tiedän asioita. Mä kerroin sille. Me tarvittais vielä sun apua. Olette oikeassa. Ehdottomasti on vaalittava isän ja lapsen suhdetta. Tiedän itsekin, miten sen rikkoontuminen viiltää. Mut mitä me tehdään? Muinaiset suomalaiset uskoivat liekkeihin. En oo kuullutkaan. Niistä oli puhetta koulussa. Liekkeet on kai kummituksia. Metsän henkiä. Liekkeet ilmestyivät, jos häiritsi puiden rauhaa. Mitä sitten? Pelko on vahva voima. Muutakin voi pelätä kuin poliisia. Rökä, osaat sä ajaa autoa? Ai osaanko? Mä saan vaikka rakentaa sellaisen. Loistavaa. Iivarin suunnitelma on mahtava. Jep, mä oon ainakin jo innoissani. Mä vaan mietin, että meitä on sittenkin aika vähän. Tarvittais ehkä apua. No mistä me nyt apuja saadaan? No, Karkki, sä voisit ehkä kysyä. Kysyä mitä? En todellakaan. En missään nimessä. No, asiaa. Sulla ei ole mulle mitään asiaa. Päästä nyt. Mä tarviin sun apua. No puhu. Niin, kun mehän ei olla millään tavalla kostettu teille teidän hyökkäystä. No niin, koska meidän hyökkäys oli kosto teidän hyökkäyksestä. Niin, mutta kun me ei olla kostettu, niin sä, Niko, plus Miru ja Mölli ootte tavallaan velkaa. Ja te voisitte maksaa velat takaisin silleen, että te autatte meitä yhdessä jutussa. Ai niinku vaihtamaan Rökän vaipat. Ei. Vaan tää on oikeasti tärkeä. Miten niin tärkeä? Onko sustakin tullut joku viherpiperä? Mä en siedä sitä Johannaa. Sellainen ympäristöfasisti. En mäkään, mutta tässä jutussa ne on niinku... Ne on niinku mitä? Oikeassa. Kun järvet ei oo mitään kaatopaikkoja. Karkki on käännyttänyt sut sen propagandalla. Mitä sä oot Niko mieltä? Just. Minkä takia välivaiheet pitää merkitä? Eikö se riitä vaan, että laskee päässä ja sitten merkitsee vastauksen? Matemaattinen lasku on vähän niin kuin murhamysteeri.
Sakari. Kaikki tietää leffan alussa, että kuka on kuollut, eli sen lopputuloksen. Kiinnostavampaa on tietää, että miksi ja minkälaisten olosuhteiden kautta siihen tulokseen on tultu. Mikä nyt? Selkä jumis. Oota vähän. Ok. Jalotellaan vähän. Siinä on tila oikeesti. Matikka on tappava. Nylander! No, mun kuraa. Rehtori ja kuraattori. Hyi saatana! Sitä ei saa pois verkkokaluilta. Niinpä. Mitäs me pitikään muistaa Sakarin näissä laskuissa, jossa oli ne sulkumerkit? Sulkumerkki tarkoittaa sitä, että on työsulku. Eli nyt ollaan laskettu ihan tarpeeksi. Hei, onkos nää muuten sun? Ei näytä äiti avaimilta. Mitenkä ne on tonne joutunut? Muinaisihmisille luonto oli pyhä. En mä edes tiedä, haluanko mä saada lapsia tällaiseen nykymaailmaan. Totta kai sä haluut. Mä ainakin haluun. Mä haluan poikia, joiden kanssa metästää ja kalastaa ja korjalla mopoja. Tehdä kaikkea sitä, mitä mä olisin mun isän kanssa halunnut tehdä. Entä jos sä saat tyttöjä? No sitten musta tulee semmonen vanha ukko, joka ampuu niiden poikaystävien rihlakolla. Vähän suolaa ahteriin. Idiootti. Kyllähän sä voit tyttöjäkin viedä kalaa ja mettää ja korjalla niiden kanssa mopoja. Jos ne siitä tykkää. Kyllähän munkin isä on tehnyt meidän kanssa vaikka mitä. Lapset saa itse tehdä mitä ne haluu. Ja tapailla keitä ne haluu. No saahan ne tapailla ketä ne haluaa. Mutta kuka haluaa tapailla tyttöä, jonka isä ampuu niiden poikaystäviä? Vähän suolaa pakaraa. Jos mä saan lapsia, niin mä luen niille satuja. Satuja? Niin. Nyt ei tämä maailma ole ainoa todellisuus. Sakari, sä oot ihana. Mäkin haluan lukea mun lapsille satuja. Ja käydä niitten kanssa ratsastamassa hevosilla. Ja käydä uimassa. Ja perustaa mun kanssa ekokommuunin. Joo. Eiköhän lähdetä pelastamaan maailmaa, että voidaan joskus perustaa semmonen sekokommuuni. Hei, voinko mä auttaa sua jotenkin? Ehdottomasti, joo. Kerro mulle heti.
Kuule, istut vaan siinä paikallas ja sit mä kaadan sulle vielä vähän viiniä. Siis jos ei ole vaivaa. Vaivaa? Miten niin vaivaa? No en mä tiedä. Tuntuu vaan niin hyvältä, kun täällä on välillä joku toinenkin aikuinen. Sä oot joutunut selviämään kaikenlaisesta yksin. Mutta ei sitä oikeastaan arjessa niin huomaa. Sitä on vaan mennyt eteenpäin laput silmillä, hetkestä toiseen. Voin kuvitella. Tai siis, en tietenkään voi, mutta mä oon lukenut kuitenkin Sakarin paperit. Sakarihan oli ihan pieni, kun syöpä todettiin. Alle puolivuotias. Kasvain oli lävistänyt selkäytimen. Osa siitä saatiin leikattua heti. Sitten tuli sytostaattihoitoja ja uusi leikkaus. Mutta se syöpä saatiin kuitenkin kokonaan pois. Onneksi. Mä olin piiskaamassa mattoja, kun sairaalasta soitettiin, että Sakarin veriarvot on puhtaat. No. Jatkoin sitten mattojen piiskaamista vielä hetken ja annoin olla. Mietin, että mun lapsi on just voittanut syövän, niin mitä helvettiä mä tässä näitä hiton mattoja piiskailen. Jätin sitten matot telineelle ja menin sohvalle makaamaan. Nukuin varmaan viikon. Tajusin, että me ollaan Sakarin kanssa lottovoittajia jossain ihan hito oudossa lotossa. Mut sä lupasit jo, me tarvitaan sun apua. Jotain vitun liekkiöitä. Kai sä nyt tajuut, että sä pakotat mut valitsee sun ja mun pikkusiskon väliltä. Sellaista se on. Mölli, vaiha säkin nyt vaatteet. Miksei kaikille tällaisia? Just. Ekoryhmä. Metallika. Me nähtiin ihan hirvittävää vaivaa, että me saatais nää. Mä näytän ihan Pelleltä jossain potkupuvusta. Sä näytät Pelleltä kaikissa puvuissa. Mitä sä nyt? Sulla on tossa jotain. Missä? Tässä. Helvetin idiootti! Kiltti Mölli. Kyllä näilläkin tuntipalkoille pääsee, mutta arvaa mitä? Kerro. Me saatiin 3 uutta paikkaa ensi viikosta lähtien. Mähönen, Tikander ja Laitila. Kato, sana kiiriin. Tietää sen, mihin niiden jätteet jätetään. Ei kai, ei ole paljon kysely. Ne on mökkiläisiä. Kyllä mä vaan kyselisin. No, älä nyt moralisoi. Haluatko sä edettää sen pentus vai et? Jake!
Mut niitä jalkojahan on kuitenkin leikattu uudestaan. Selkäytimessä on kasvaimen aiheuttamia ongelmia. Ne heijastuu jalkoihin. Mutta minkäs teet? Elämä ei ole satua. Apua. Siis taas mä puhun vaan koko ajan tässä Sakarin tilanteesta. En mä enää nykyään osaa mistään muusta puhuakaan. Mutta kuule, vaihdetaan aihetta. Kerro sä nyt, että miksi susta tuli opettaja? No, koska mustahan piti tulla rokkitähti. Ja? Mä olin ihan paska. Eikä ollut. Se sun melodia on hyvä. Niin kuin sä sanoit, niin elämä ei ole satu. Ja melodioita mulle tuleekin, mutta tekstien kanssa on vaan vähän vaikeampaa. Miksi sä asut noissa metsissä? Ei mun mieli mahtunut taloihin. Tuli rajoitettu olo. Todellisuuksia oikeasti aika monta. On se todellisuus, jossa mua rajoittaa asiat. Sitten on mun mielen todellisuus, jossa mä voin tehdä ihan mitä vaan. Sakari, sä oot omalaatuinen ajattelija. No nyt mun äiti sanoo mun isästä. Joo, mutta sä oot väkevämpi ajattelija kuin isäsi. Mistä sä sen tiedät? Mä tiedän asioita. Eiku oikeesti? Sakari, mun oikea nimi on Juhani Maasalo. Sakari! No se päästään pikkuvasseli ulos. Eikä ole. Sulla on housut jalassa. Se oli vitsi. Sä oot yksi vitsi. Reko, mä tiedän, että sä vihaat mua, mutta voit sä please tehdä mulle palveluksen? Mulla on kädet aivan loppu. Mä en saa äitiä kiinni. Voit sä please työntää mut himaa? Tää ei sit muuta mitään. Liian kauan on luontomme rauhaa saaneet nämä vastuuttomat tunkeilijat häiritä. Se on tosi iso järvi. Kalatkin kusee sinne. Ei muutamalla jäteerällä ole mitään merkitystä. Toi on roskaa ja tiedät itekin. Turpa kiifada. Ainoa syy, miksi mä oon tässä mukana, on mun lapsi. Tai tuleva lapsi, mulla on vaimo raskaana.
Mä oon katsonut näitä keikkoja siitä asti, kun me on aloitettu, mutta koeta itse saada duunia tällä nimellä. No, mikä se on? Jakemotiivi olla mukana. No mullakin on tytär. Ja mä oon ollut sille varmaan tosi iso pettymys monessa. Mutta näiden keikkojen ansiosta mä oon sentään pystynyt elatusmaksut maksaa. Noniin, ilmoittakaa nyt poliisille tämmöiset isot rikolliset. Johanna. Iskä, ensin me meinattiinkin soittaa poliisit. Sitten mä huomasin, että se olit sä. Ei mua haittaa, että sä oot täydellinen. Ei kukaan oo. Mutta on ainoa kerta, milloin on oikeasti ollut pettynyt suhun. Helvetti. Tietääkö äiti tästä? Se rikkoisi teidän välit lopullisesti. En mä sitä halua. No mitä sä haluut? No et sä lopeta tän touhun. Mieluummin mä elän köyhänä, kun et mun iskä kävis paskomassa luontoa. Miksi sä menet aina niin pitkälle kotoa, et soitaks takaisin? Mä näen mun kavereita. Kavereita? Ketä muka? Yhdet tyypit. Mut sä oot aina koulussakin yksi. Mä en kyllä semmoista jaksais. Onneksi sun ei tarvitse kokea sitäkaan ikinen päivä. Onks tää juomista? Ihan hirveä jono. Tuonko mä sulle jotakin? Joo! Tuo mulle mehua! Reko, pistä se kännykkä pois. Tän tulee näkee kaikki. Reko! Reko! Laulamisen ohessa Grön on ansioitunut myös. Sakari, älä murjota. Mä meinasin kertoa sulle Ruuttusesta ja musta. Ymmärrät sä yhtään, miten nolo sä oot? Ihan kun mulla olisi tarpeeksi ongelmia koulussa. Sakari on vammainen. Ja Ruuttunen käy painamassa sen mutsia. Sakari, nyt sä oot kyllä pikkusen liian kohtuuton. Kyllä mullakin saa olla oma elämä. Ruuttunen käy painamassa Sakarin mutsia. Ja sen isä on juoppo Iivari. Reko, anna se kännykkä tänne, noi kuvat ei saa levitä mihinkään. Irti siitä pojasta! Meillä on myös vippurisumutetta. Hei, tässä on nyt oikeesti väärinkäsitys. Mä oon ton pojan opettaja. Ai kamala! Pysykää siinä, kunnes poliisi tulee! Se juttu, että Iivari on sun isä. Mistä sä semmoista olet kuullut? Iivarilta itseltä. Anteeksi, siis Juhani Maasalta. Et sitten aiemmin on muistanut kertoa. Sakari, Juhanin tilanteeseen liittyy paljon sellaista vaikeaa. Ajattelin kertoa sulle sitten, kun oot vähän vanhempi. Miksi sä sit olit sen kanssa, jos liittyy sellaista vaikeaa? No, alussa kaikki oli hyvin. Juhanin seura oli lumoavaa. Muutos tapahtui sitten vähitellen. Ja sit se lähti, kun sai tällaisen syöpälapsen. Sakari. Mä kerroin Juhanille sun sairaudesta vasta, kun sun hoidot oli kokonaan ohi. Juhani oli itse hoidon tarpeessa. Kiitos, kun et kertonut äitille tästä. Saat tehdä vastapalveluksen. No. Voitais nähdä useammin, niin kuin ennen. No mä lupaan. Mites sunnuntai? Voitais mennä vaikka uimaan. Joo. Mä oon kuullut, että siellä järvessä on tosi puhdasta vettä. Sehän oli ihan kiva keikka. Vähän actionia. Onks meillä nyt sitten rauha? Toistaiseksi. Hei Karkki, katoppa toi. Iskä, mitä hemmettiä se tekee? Kuka tän on ottanut? Yksi semmonen Reko. Se on semmonen pikkupahis. Kiusaa muun muassa Sakaria. Missä Sakari edes on? Eikö se pitäisi olla täällä? Lähti kotiin. Onnistui pahoittamaan Sakarin mieleen. Se oli vahinko. Kun näette Sakari, pyytäkää anteeksi. Me lähdetään Rökä käymään Sakarin luona. Ja sä Iivari tut mukaan. Ei, en mä millään voi. En voi.
aikuinen mies. Se on sun tehtävä pyytää Sakarilta anteeksi, jos sä oot pahoittanut sen mielen. Etkä pistää meitä asialle. Iskä! Laita nyt hitto vie housut jalkaa. Susta levii kalsarikuvia pitkin nettiä. Oi persee. Ja mitä sä teet Sakarin himassa? Anna tukiopetusta. Mitä sä täällä teet? Joppo, Iivari. Ei se oo juoppo. Tuu nyt sisälle. Juhani. Sä et voi noin vaan marssia tänne. Leena, tiedän. Tulin vain pyytämään Sakarilta anteeksi. Pahoitin Sakarin mielen, mutta sitten poistu. Selvä. Saatte puhua pihalla. Mitä säkin pyydät anteeksi? Sitä, että sä oot mun isä vai? Ei, sitä minä en ikinä pyydä anteeksi. Pyydän anteeksi sitä, että yllätin sinut niin täysin. Samalla tavallahan sä yllätit meidät ja lähit. Silloin kun olin lapsi, isoin pelkoni oli, että minut haudataan elävältä. Muistan, miten näin karseita painajaisia. Olin arkussa, en päässyt pois, ahdisti. Sitten aikuisena minun mieleni alkoi elää omaa elämäänsä. Sellaista, mitä en olisi halunnut. Liian vapaat. Kaikki tuntuu aiheuttavan ahtaan paikan kammoa. Laitokset, talot, ihmissuhteet, parisuhde, kuin olisi haudattu elävältä. Silloin minä aloin elää avarissa metsissä, missä ahdistusta ei enää ollut. Sakari, minun mieleni tuli sinun äitisi ja minun väliin. Usko, olisin toiminut toisin, jos olisin pystynyt. Sakari, minulla on sinua aivan valtava ikävä. Sakari, älä! Ei. Tollasesta saa ihan väärän käsityksen. Mitä sä edes teit pihalla ilman vaatteita? No, me ollaan Leenan kanssa, siis Sakarin äidin kanssa, tossa vähän tapailtu. You know. Hei! Kuinka moni ottaa mehua? Mä voin ottaa mehua. Yes. No onhan se, eiskö hyvä, että säkin ottaa Sakarin treffeillä käydä? Siis mitä ihmettä? Ootteko te isä ja tytär? Mä luulin koko ajan, että sä oot vaan Sakarin kaveri. Niin, ei sitä moni tiedä. En mä koulussa halua olla mikään opettajan tytär. Oi perse. No, mitä? Kai säkin hymyilet, kun näet kauneuden sun heijastuksessasi. Mä tuon vielä keksejä. Kai tässä auta muu kuin olla Rekon huoltajien yhteydessä. Ei ne huoltajapalaverit auta mitään. Reko on joidenkin mielestä sankari, kun se otti noi kuvat. No jep. Sakari. Sehän voi keksiä meille suunnitelma. Missä Sakari? En tiedä. Lähti. Mä en osaa kuin pilata kaiken. Tää kaikki on vähän liikaa silleen. Mihin suuntaan se lähti? Ehkä tuonne. No, mä lähden mopolla sen perään. Anteeksi Leena. Mä halusin vaan kertoa Sakarille, että mä oon olemassa. Ja tietysti mun olisi pitänyt jutella sun kanssa ensin. No. En mäkään tiedä, että
mikä tässä on ollut viisautta ja mikä tyhmyyttä. Kertoa totuus vai olla kertomatta? Kun mä näin Sakarin metsässä, niin joku isompi voima vaan kulki mun lävitse. Mieti, että joulupukki yhtäkkiä vaan kertoisi, että se on sun isä. Ja tontulla olisi suhde sun äitiin. Niin. No musta olisi ainakin tosi mahtavaa tietää jotain mun isästä. Ja musta olisi myös tosi mahtavaa, jos äiti löytäisi jonkun tommosen ruuttusen. Tommonen helvetin opettaja. No sellainen helvetin opettaja, jonka pulloja ja tölkkejä ei tarvii siivota pihalta. Että et ole ainoa, kenellä on ongelmia. Lopettakaa. Voidaan lopettaa. Se on ihan susta kiinni. Täh, lue toi. Hei jengi. Mitä tässä lukee? Uskoitteko? Uskoitteko oikeasti, että kuvassa on opettaja ruuttunen? Vähän kuvan käsittelyä ja hämäykseni onnistui. Ahaa. Nyt sä kirjoitat ton tekstin sun mediaan ja poistat ruuttusen kuvan niin nopeasti kuin pystyt. Niin, mutta sehän on levinnyt vaikka mihin. Niin, mut ruuttunen voi esim. Näyttää tuon sun tunnustuksen sen työnantajalle. Ja se sit tajuaa, että se onkin ollut vaikka oppilaan tyhmä metku. Niin, ja lopetat Sakarin kiusaamisen. Mitä nyt? Älkää peljätkö! Minä olen metsän jumala. Iskä! Mitä hemmettiä? Pari asiaa. Ensinnäkin nämä koulukiusaamisjutut. Ne hoidetaan niin, että aikuiset on aina läsnä. Mä oon Reko ollut sun vanhempiin yhteydessä ja me on sovittu koululle palaveri. Sä voit Rekonen mennä. Sitten se toinen juttu. Tää teidän ympäristöaktivismi eli ilkivalta. Niin kuin mikä? Älä nyt karkki viitti. Jylander näytti mulle valvontakameran kuvaa, mitä poliisi on ottanut. Nuoret tyhjäämässä autonrenkaita. Ja Rökä sut ainakin tunnistaa siinä sun kypärästäsi. Ja nekin jutut saa nyt niinku loppuun. Eikä varmana lopu. Taivas tuhoutuu, metsät myrkyttyy ja mitä te aikuiset teette? Ette yhtään mitään. Istutte leveillä perseillänne jossain kokouksissa. Ja sama koulukiusaamisen suhteen. Ette tee mitään. Niin, ja bensan hintaa pitää alentaa ja roippaasti. Mä ymmärrän teidän huolen. Mutta putkasta käsin ei ole ennenkään maailmaa pelastettu. No, eihän me voida toimettomiakaan olla. No ei teidän tarviikaan. Mut teidän pitäisi nyt keksiä joku toinen tapa, miten te voitte vaikuttaa myönteisesti. Eikö teille tule mitään semmoista mieleen? Hei, missä sä oot ollut? Mä oon ottanut suhan sikakauan. Hei, mihin sä meet? Mä menen pyytää Sakarelta anteeksi. Ja säkin voisit tulla mukaan. Pyytää anteeksi? Siis niinku mitä? Kyllä sä tiedät. No en varmana tuu pyytää kyllä anteeksi yhtään mitään. Ja kyllä mut vittu varmana tuut.
sä nyt vihanen mulle? Niin hyvä vaan, kun olit rehellinen. Mieluummin mä oon köyhä vaimo kuin rikollinen. En tiedä. Rahaa ei vaan oikein tuu mistään. Vauvakin on tulossa ties mistä. Ties mistä. Senkin hölmö. Vada! Sarita! Se loka-auto. Onks jakella se vielä? Mitä, meinasit sä niinku ostaa sitä vai? Mä meinaan vähän kelasin, että me ehkä pärjättäisiin ihan vaipoilla, et eikä me loka-autoa tarvita. Hölmö, en mä sitä ole ostamassa. Hyvä. Koska mä luulen, että meillä olisi ehkä niinku, me sellaisen tällaisen autoa voisi olla ehkä varaa. No mut voisiko se vaikka myydä? Ja? Ja hommaisit vaikka pakettiauton tilalle. Miksi? No kato, ihmiset muuttaa. Meidänkin varmaan jossain vaiheessa täytyy muuttaa. Te voisitte perustaa semmoisen muuttofirman. Niin. Sydämeni palaa kiihkosta puhki. Toi on liian imelä. Oisit kirjoittanut, että sydämeni palaa kuin 2 tahti bensa. Oo hiljaa. Sä et tiedä rakkaudesta yhtään mitään. Sydämeni palaa kiihkosta puhki. Nähkäämme kello 16 teatterikerhon varastossa. Suudelmaasi huulilleen kaivaten. Tiedät kyllä kuka. Valvontakameran kuvia. Näissä kypäräpäinen nuori mies on tyhjäämässä auton renkaita. Poliisi on pyytänyt meiltä tunnistusta. Vaikuttaa vahvasti, että se olisit sinä. Ja tää kruunupää vaikuttaa vahvasti sulta. Miten jos tehdään niin, että toi kypäräpää en oo minä ja tää kruunupää ei päädy nettiin? Se on aika iso paikka. Meneekö jätskille tämän jälkeen? Onko sulla rahaa? No ei oikeastaan, mutta kohta on. Onko teillä taas joku rikollinen hanke? Ei kun myydään loka-auto. Ostetaan pikku paku ja ruvetaan tekemään muuttohommia. Siitä vaihdosta jää vähän rahaa. Mäkin tarvisin kesätöitä. Ja Rökä kans. Ollaan etitty vaikka mistä. Johanna, sä oot Nero. Sakari, mä just tajusin, että jos sun mutsi menee naimisiin mun iskän kaa, niin susta tulee mun veli. Ja sit kyllä kohtelet mua eri lailla kuin Miisaa. Noniin, nähdään tässä tunnin päästä. Joo. Moikka. Sakari. Isä. Isä? Niin. Mä mietin sitä, kun sä oot tuommoinen kulkuri. Ja mulla nyt on
aika paljon vaikeuksia liikkua. Mutta musta myös sanotaan, että mulla on terävä mieli. No niin onkin. No sulla nyt on omat ongelmat sun mielen kanssa. Niin. Mutta 2 rikkinäistä on yhdessä enemmän ehjä. Soita jotain. No mä soitan. Mut sun pitää luvata mulle jotakin. No? Et naura. Ainakaan heti. Mä en lupaa mitään. Soita nyt. Höhlä. Jäätyneet silmät yli peltojen haikailee. Taikojaan aika ei tee. Se matelee, se vain matelee, ei oo mitään muuta. Mieli hukkunut harhailee, ei hän eksynyt minnekään mene tai mitään tee, ettei turhaan kylmä selkäpii ja ettei oravan pyörä leikkaa kiinni. On sulla matkassa elämän henki, ja vaikka hetket sua vasta tuulen kenki, kai tiedät senkin, että elämä on vain sun renki. Ei aina tarvii antaa muille latuu, on joskus parempi vain katsoa ja katuu, kuin katso katuu, sillä elämä se ei oo satuu. Aamorin nuoli ohi viuhuen vilahtaa. Miksi siihenkään luottaa ei saa? Et rakastaa, voit rakastaa, kun varjojen puoli kiinni ovia verhoa. Ovet toisaalla vapautuu lukoistaan ja aukeaa. Kai sä hymyilet, kun näet sen heijastuksessasi kauneuden. On sulla matkassa elämän henki, ja vaikka hetket sua vasta tuulen kenki, kai tiedät senkin, että elämä on vain sun renki. Ei aina tarvii antaa muille latuu, on joskus parempi vain katsoa ja katuu, kuin katso katuu, sillä elämä se ei oo satuu. Matka etenee humuinensa, vaikka moposta loppuu bensa. Voi kun peilistä kulkijan hymy vain takertuis. Toinen kulkija valaisee tienoon, pukee harmauden värin vienoon.
on sulla matkassa elämän henki. Ja vaikka hetket sua vasta tuulen kenki, kai tiedät senkin, että elämä on vain sun renki. Ei aina tarvii antaa muille latuu, on joskus parempi vain katsoa ja katuu, kuin katto katuu, sillä elämä se ei oo satu.